No niin, tässä meillä hieno Chevrolet C10 dieseli legendaarisella 350 dieselimoottorilla. Auto on hieman kulahtainen näköinen päällisin puoli. Sisältä se näyttää kuluneelta. Väri on nykymuodikas matta musta ja hienot oranssit raidat menee yli. Katsotaan miltä konetila näyttää. Siellä se on. Oldsmobilin tekemä 5,7 litrainen dieselmoottori. No niin. Lähdetään tällä koeella. Chevrolet C10 81 vuosimalli Oldsmobilin 350 dieselmoottorilla ja automaattivaihteisto ja teknisesti ihan suht ok auto. Se on meidän korjaamo tässä näin suppari käytössä ja tällainen tavarat kulkee. Ei nyt ehkä kaikkien edustavin auto, mutta pikkuhiljaa laitellaan tässä kuntoon. Tähän se on joku avomusta. Ohjaamossakin näyttää lämpö riittävän, kun 38 astetta näyttää nyttärillä. Ilmastointi on ihan kiva varusta. Onneksi on noita avattavia räppänöitä ja ikkunoita tarkemmin. Ajoistaan tämä auto on ihan kiva, että on aika suuntavakaa ja leppoisa ajettavana. Jousitus saisi olla aavistuksen pehmeämpi. Takapaa on melko pompottava. No, tää on avolava, niin se on avolava. Suojatie hidaste. Mukava keksinyt. Se on tää Oldsi dieseli, vaikka siinä on aika mielenkiintoinen tuo mainehistoria, niin loppujen lopuksi aika kiva moottori. Se on aika hiljainen ja aika vähän polttoainetta ja aika nöyrä moottori. Kulkee ihan riittävästi. Tälleen nutkaa jos varsinkin.
edullisia. Ylläpito ei ole kyllä kallista. Että siinä on moni kaveri on ihmeessä, kun kertoo varaosien hintoja, niin puhutaan muutamista kymmenestä, niin saa jo äkkiä paljon tavaraa kassiin. Ainut haittapuoli näistä vanhoista dieseleissä on toi takana oleva savu kiihdytettäessä. Kanssaautoilijat ei välttämättä hirveästi tykkää. Niin kuin huomaatte, niin aika pompottavainen on. Meillä on nopeus 85. Jenkkiaulolla voisi olla hauska näissä kevyimmissä versioissa, että kantavuus on aika onneton, että tässäkään joku alle 600 kiloa kantavuus on vaan sen kokoinen, että sinne mahtuu pienempi pakettiauto kyytiin jo, että tulee monelle yllätys, kun rupeaa lastaa vähän jotain hiekkasäkkejä tai jotain muuta kyytiin, niin loppuukin kantavuusräkkiä kesken. Ja valmistajan ilmoittama vetopaino on 1000 kiloa, että silläkään ei niin paljon juhlita. Tässäkään autossa ei ole vetopoukkua ollenkaan. Se on aivan turha. Tällainen peli oli tämä.